www.seurakuntalainen.fi-sivusto mukaan. Tämä on lainattu sitten Kansanlähetyksen Uusi tie -viikkolehdestä. Suomalaisten lähetystyöntekijöiden määrä on rajusti laskenut tähän mennessä 2010-luvulla. Vuonna 2009 suomalaisilla lähetysjärjestöillä oli tämän lehden ja sivuston mukaan 802 lähetystyöntekijää. Pitivät siis sisälsivät sekä ulkomailla olevat että kotimaan jaksoa viettävät pitkäaikaislähetit. Vuoden 2016 lopussa vastaava lukumäärä oli 580. Kuitenkaan tähän tai näihin lukuihin eivät sisältyneet lyhytaikaisessa lähetystyössä olevat, eivätkä Suomeen lähetystyöntekijän virallisella asemalla lähetetyt henkilöt. Suomen lähetysneuvosto julkaisi syyskuussa 2017 nämä luvut. Lähetysneuvoston puheenjohtaja pastori Timo Keskitalo, joka oli aikaisemmin Helsingissä toimiva yhteiskristillisen englanninkielisen evankelisen seurakunnan pastorina, johtavana pastorina, ja on pitkään tehnyt muslimityötä, niin syynä on se, että ei ole enää suuria herätyksiä ollut pitkään aikaan. 1960- ja 1970-luvulla Suomessa paljon opiskelijoita ja nuoria tuli uskoon, ja se vielä näkyy lähetystyöntekijöiden määrässä. Viime vuosikymmenellä sitten ei ole ollut vastaavanlaisia herätyksiä, vaikka toki on ollut pienempiä. Ja enemmänkin lähetysjärjestöt ovat joutuneet pyrkimään ylläpitämään nykyisen laajuista toimintaansa kuin laajentamaan sitä. No mitä sitten voidaan tehdä? Keskitalon mukaan tietysti on rukoiltava herätystä ja lähetysherätystä, mutta on tajuttava, että voidaan tehdä myöskin paikallisesti lähetystyötä. Ja sitten myöskin se, että se on hyväksyttävä, että muitakin kuin suomalaisia voidaan lähettää Suomesta lähetystyöntekijöiksi. Suomessa on enemmän maahanmuuttajia kuin koskaan enemmän. Ja sitten kaupungeissa asuu yhä suurempi enemmistö suomalaisista. Ja sitten voidaan tehdä myöskin tiedotusvälineiden kautta lähetystyötä. Tietenkin se on heikompaa lähetystyötä kuin kasvoista kasvoihin tapahtuva, mutta onhan sekin parempi kuin ei mitään. Erityisesti helluntaalainen FIDA International ja luterilainen Suomen lähetysseura ovat menettäneet lähetystyöntekijöitä. 7 vuodessa FIDA on menettänyt yhteensä 130 lähettiä, eli vuonna 2009 sillä oli vielä 335 lähettiä, vuoden 2016 lopussa enää 205. Lähetysseuralla oli vuonna 2009 191 lähettiä ja vuoden 2016 lopussa enää 100 lähettiä. Kansanlähetyksen lähetystyöntekijöiden määrä laski 79-63. Lähetysyhdistys Kylväjän lähetystyöntekijöiden määrä ihme kyllä nousi 39-44. Pastori Keskitalo huomauttaa, että vaikka tällaisia pitkäaikaisia lähetystyöntekijöitä on entistä vähemmän, niin Suomi on edelleen kansainvälisesti vertailtuna, siis suhteessa väkilukuunsa, aktiivinen lähetysmaa. Etelä-Korea ja Yhdysvallat ovat aivan omaa luokkaansa lähetysmaina, ja niiden jälkeen tulevat sitten Norja ja Suomi. Mutta Aasiasta ja Afrikasta ollaan lähettämässä yhä enemmän lähetystyöntekijöitä. Uusi tie kysyi sitten 4 lähetysjärjestöltä syitä lähettimäärän laskuun tai nousuun. Ja internetistä ilmeisesti löytyy edelleen tuo artikkeli. Jumalan siunausta kaikille lähetysjärjestöille.
lähetystyöntekijöillä ja kasvakoon heidän määränsä vielä